matkalla tonne hallille. Siinä on eilen tullut vinyylilattiakaupan, eli Pampumieheltä tuli tämmöstä kalanruotoa vinyylilankkua. Valmiina tää askelääni-eriste, niin tää on kyllä varmaan mukava asennettava. En tiedä meneekö tää yhtä helposti katki kuin semmonen sluiro. Semmonenhan menee tuolla mattoveitteellä kun vetää, mutta kokeillaan. Kyllä se yllättävän hyvin meni katki vaan tosta. Mä ajattelin, että tänne paksuu ja tämmöstä sitkosta tää äänieristettä, se olisi ollut hankalempi katkaista, mutta ihan samalla tavalla kuin tommonen perus, mutta joutuu vaan tuolta pohjalta sitten vetää toisen kerran. Nämä on myös siinä mielessä vähän erilaisempi asentaa kuin tollanen normaali vinyylilankku. Näissä on pohjat eri värisiä, eli musta on B-lankku ja harmaa on A-lankku. Esimerkiksi tätä lattiaa saa tuolta vinyylilattiakauppa.fiistä ja firman on perustanut semmonen Pampumies. Koittakaa googlettaa, niin tiedätte mistä on kyse.